No niin, hyvää päivää vaan munkin puolesta. Juha Haakman on minun nimi, niin kuin Jukka ystävällisesti tuossa esittelikin, niin mä oon Seinäjoen keskussairaalan yksi erikoislääkäreistä ja sitten virkanimikkeeltäni ylilääkäri siellä sitten. Mä puhun silmänpainetaudista, tämmöisen yleisen katsauksen, sivuan hoitoa ja vähän sitä diagnostiikkaakin. Tämä aihe mulle on sillä tavalla tuttu, kun mä tästä joskus tein väitöskirjatyöni silmänpainetaudista ja sitten mä edelleen kuulun tuohon kansalliseen käypähoitosuositustyöryhmään, joka miettii näitä hoitolinjauksia Suomessa. Aloitetaan ihan perusasioista, eli mikä tämä silmänpainetauti on. Määritelmä on näköhermon etenevä sairaus. Ja se ei ole mikään yksittäinen yksi asia, mikä on kaikilla sama, vaan se on hyvin tai aika laaja tautikirjo, johon liittyy erilaisia tällaisia esiintymiä samasta asiasta. Osalla silmänpainetautipotilaista silmänpaine on hyvin korkea. Noin 30% ihmisistä, joilla silmänpainetauti todetaan, ei paine ole koskaan ollut koholla. Kertoo tästä, että miten laaja skaala tässä on. Ja siitä syystä tämä pelkkä kohonnut silmänpaine ei missään nimessä tarkoita sitä, että ihmisellä on silmänpainetauti. Ja jotain yleisyydestä täällä meidän Suomen maassa, niin tämä on nyt tuoreinta tilastotietoa, mitä meillä on käytettävissä. Eli Suomessa on noin 102 000 ihmistä, joilla on voimassa oleva erityiskorvaus Kelan rekistereissä, eli heille on asetettu glaukomadiagnoosi ja anottu se erityiskorvaus siihen lääkehoitoon. Niin kuin Jukka tuossa alustuksessa sanoikin, niin nämä isot silmäsairaudet painottuu eläkeikäiseen väestöön, ja tämä erityisesti korostuu vielä glaukoomassa, eli alle 44-vuotiaita on glaukomapotilaiden joukossa hyvin vähän, ja sitten kun katsotaan yli 64-vuotiaita, niin heitä on suhteessa aika paljon. Ja mä en tarkkaan muista, mikä kansansairauden määritelmä on, mutta laskennallisesti noin 7,5% Suomen väestöstä, jotka on yli 64-vuotiaita, on siis diagnosoitu glaukooma. Ja sitä taustaa vasten, että noin 50% tautitapauksista on edelleen diagnosoimatta, niin niitä tautitapauksia on enemmän kuin toi 7,5%. No sitten kun lähdetään tähän silmänpainetautiin itseensä, meidän pitää määritellä, mitä me tutkitaan. Eli näköaistia voidaan tutkia karkeasti kahdella eri tavalla, että voidaan tutkia tarkkuutta. Eli visusta hienolta nimeltään se on se, että kuinka pieniä merkkejä näkee tämmöiseltä tutkimustaululta, eli tämä, mikä mielletään näön tarkkuuden tutkimiseksi tai näön tutkimiseksi. Mutta sen sijaan silmänpainetauti ei juurikaan tähän vaikuta ennen kuin vasta hyvin loppuvaiheessa. Se, mihin silmänpainetauti vaikuttaa, on kerralla nähtyyn alueeseen, eli näkökenttään, eli siihen, miten laaja alue me havainnoidaan kerralla silmiä liikuttamatta. Ja normaalisti se rajoittuu noin sivusuoraan molemmille puolille ja noin 60-70 astetta ylös ja alas, vähän riippuen siitä, että minkälainen tuulehalkoja tuossa keskellä kasvoja on ja sitten kuinka syvällä silmät on päässä, niin luut saattaa rajoittaa sitä näkymää, mutta aika laaja se alue on, mikä me kerralla havainnoidaan. Ja se silmänpainetauti, nyt kun se aiheuttaa tuonne vaurioita sinne näkeviin hermosoluihin itseensä, niin se, miten se näkyy, ei ole se, että näön terävyys muuttuu, vaan se näkyy siinä, että toimivien aistinsolujen määrä laskee, jolloin sitten syntyy näkökenttään alueita, joilla ei näekään enää niin hyvin. Eli sinne syntyy puutoksia. Joko sellaisia, jotka on vähän himmeitä, tai sitten ihan sellaisia, mitkä on täydellisiä puutoksia, eli näkökenttään tulee kirjaimellisesti reikä. Tyypillisesti etenee hyvin hitaasti, mutta noin 10% ihmisistä hyvinkin nopeasti. Tämä taas kertoo siitä, että tämä tautikirjo on aika vaihteleva. Sitten kysymys, mihin monesti lääkärinä joutuu vastaamaan, on, että mikä tämän aiheuttaa. Karkea yleistys on se, että silmänpainetauti on silmänpaine on kyseiselle ihmiselle liian korkea, on se lukema sitten ihan mikä tahansa. Tämä on karkea yleistys, se ei nyt ihan niin yksinkertaista ole, mutta kaikki meidän hoitomenetelmät perustuu siihen, että me lasketaan silmänpainetta.
on se sitten se lähtötaso mikä tahansa. Ja silmänpainetaudin taustalla saattaa olla myös muita silmäsairauksia, aiemmin tehtyjä leikkauksia. Siellä saattaa olla myös ihan systeemisairauksia, eli yleissairauksia, millä ei ole välttämättä mitään tekemistä silmän kanssa, niin ne saattaa olla siellä myötävaikuttavina tekijöinä. Sitten riskitekijöistä monasti potilaat kyselee, että mitä riskitekijöitä on ja onko siellä sellaisia, mihin minä itse pystyn vaikuttamaan. Tämä on nyt tuoreimmasta käypähoitosuosituksesta, eli käypähoitosuositus on suomalaisen asiantuntijapaneelin muodostama käsitys siitä, miten hoitoa tulisi Suomessa antaa, perustuu täysin tutkittuun tieteelliseen tietoon. Niin tuolta kun ruvetaan katsoa noita riskejä, eli ikä, kohonnut silmänpaine, tiettyjä ominaisuuksia silmässä itsessään, sukurasitus, tuolla ei ole ensimmäistäkään sellaista asiaa, mihin yksilö itse pystyy hirveästi vaikuttamaan. Eli siellä on hyvin vähän asioita, mihin itse pystyy näissä riskeissä vaikuttamaan. Tietoisuutta pystyy lisäämään, että jos itsellä todetaan tauti, niin se on hirveän hyvä tapa kertoa siitä läheisille, varsinkin ensimmäisen asteen sukulaisille, joita toi sukurasitusriski koskee, että mulla on todettu tällainen, että varmaan olisi hyvä ehkä sunkin miettiä näytillä käyntiä. Koska tämä tauti on sellainen, että mitä varhaisemmassa vaiheessa se todetaan, sitä enemmän meillä on keinoja sitä hidastaa ja sitä parempi yleensä on se lopputulos. Oireilun suhteen tämä tauti on todella viheliäinen. Oireet tulee tosi myöhään. Siinä vaiheessa, kun ihminen itse havaitsee, että näössä on jotain pielessä ja syypää on silmänpainetauti, niin se tauti on jyllännyt siellä jo vuosia. Ja se on ollut jyllännyt nimenomaan hoitamattomana siellä vuosia. Tyypillisesti se oire, mitä ihmiset sanoo, on se, että näkökenttään tulee jotain sameaa. Ja se tulee yleensä jonnekin tänne reuna-alueille. Mulla on tuossa kohtainen karkea kaavio siitä, mitä se voisi olla. Mutta se lukunäkö ja tämä tällainen liikkumisnäkökin säilyy aika hyvänä aika pitkään, kunnes se tauti lähtee sitten jylläämään. Tässä on sitten tällainen eräs suomalainen sairaala, ei Seinäjoelta. Tässä on nyt tämmöinen animaatio, mikä lähtee liikkeelle, niin se, että mitä toi silmänpainetauti tekee, niin se lähtee tuosta keskeltä hiljalleen himmentämään, ei sitä keskiosaa, vaan keskiosan vierestä. Ja mitä pidemmälle mennään taudin kanssa, sen enempi se näköalue muuttuu tuommoiseksi avaimenreikä-tyyppiseksi, jolloin tämä on sitten se, mikä lopputulema saattaa olla niitä pahimmillaan, että siihen jää tuommoinen avaimenreikänäkö. Ja niin kuin nyt helppo ymmärtää, niin liikkuminen on aika hankalaa sen jälkeen. Miten sitten toi silmänpainetauti todetaan? Tai voisi kääntää toisinpäin. Sitä ei keltään tulla kotona toteamaan. Eli jos ihminen ei lähde näytille, ei käy tarkastuksissa, sitä tautia ei voi löytää. Eli tässä on aika iso juttu nyt se, että sellaisia terveysseulojahan meillä ei ole aikuisväestölle silmien suhteen. Että sieltä jää tosi paljon jää tavallaan piiloon. Aikaisemmin oli ne semmoiset määräaikaiset ajokorttitarkastukset, niistäkin aika pitkälti luovuttiin ja niissähän ei enää ole muuta kuin yleislääkärin tarkastus, johon riittää. Siellä tutkitaan pelkkä näön tarkkuus ja hyvin karkealla tasolla toi näkökenttä. Ja sitten kun siinä tarkastuksessa silmän pohjaa ei katsota, niin sieltä ei myöskään siinä tarkastuksessa ei välttämättä tai erittäin suurella todennäköisyydellä ei löydy merkkejä silmänpainetaudista. Toisin kuin sitten, jos siinä olisi kyse silmätarkastuksesta, niin jo se, että miltä näköhermo näyttää silmän pohjassa, pystyy tekemään johtopäätöksiä siitä, että onko se terve vai ei. Eli sieltä pystyy heti löytämään sitten niitä poikkeavia. Ja tätä tautia ei todeta pelkillä paineenmittauksilla. Eli se, että vaikka käy joka vuosi paineenmittauksessa, niin se on ihan hyvä tapa, mutta se ei suojaa tältä taudilta. Eli se täytyy sitä silmää pengastaa vähän syvemmältä. Ja sitten
se, mikä on myös hirveän hyvä sisäistää, on se, että sellaista laitetta, vaikka kauppamies sanoisi mitä, niin se, että tähän pönttöön kun työnnät pääsi, niin me sanotaan, että onko tautia vai ei. Sellaista laitetta ei ole olemassa. Ei ainakaan ole ollut vielä eilen, enkä ole kuullut tänään, että sellaista olisi vieläkään kehitetty. Meillä on hirveä määrä laitteita, joilla voidaan silmiä tutkia, mutta niistä yksikään ei ole sellainen, joka aukottomasti sanoo, että kyllä tai ei. Ja se meidänkin kaikki diagnoosit perustuu siihen, että meillä on paljon tietoa, mikä me lyödään yhteen. Ja niistä keskeisin on edelleen se silmälääkärin oma mikroskooppitutkimus. Että sitä ihmissilmää ei edelleenkään laitteet ole pystynyt korvaamaan. Ja seurantatiheys on aina yksilöllinen. Sellaista sapluunaa ei ole, että kaikki menisi saman reitin läpi. No sitten mä rupean näyttelemään vähän noita sitten, että minkälaisia löydöksiä sieltä silmistä sitten niistä eri tutkimuksista löytyy. Nämä on lähinnä sellaisia, että perusteita sille, että miksi niin monella eri tavalla tutkitaan. Eli nyt kun me haetaan sieltä silmän pohjasta niitä muutoksia, niin yksi tapa, tämmöinen perinteinen tapa on ottaa valokuvia. Suomessa on ollut pitkä historia tämmöistä hermosäien valokuvista, joita kansainvälisesti ei hirveästi ole otettu ihan siitä syystä, että nämä on teknisesti todella haastavia ottaa. Jos kuvaaja ei ole rutinoitunut, niin näistä ei tule kovinkaan hyviä, jolloin niiden tämmöinen diagnostinen laatu kärsii. Tuossa ylhäällä näkyy, tuossa näkyy ensinnäkin näköhermo, mutta täällä on se, mitä tässä nyt taas haetaan. Eli tuolla on tuollainen pikkasen tummempi alue kaiken muun harmaan joukossa. Tuolla on ohuemmin hermosäikeitä kuin muualla, mikä tarkoittaa sitä, että sieltä on niitä nukkunut ajasta iäisyyteen niitä näkeviä soluja. Tällainen vähän uudempi tapa tutkia samaa asiaa on tällainen valokerroskuvaus, eli OCT. Se mittaa tavallaan samaa asiaa, eli se mittaa hermosolu tai niiden näkevien hermosolujen paksuutta ja sitä paksuudesta tehdään päätelmä, että onko se ohentunut vai ei. Sitten tämä, mikä varmasti monelle salissa oli joillekin on tuttu, tämä näkökenttätutkimus, eli pää laitetaan puurokattilaan ja sitten pitää metsästää niitä valonvälkähdyksiä. Niin tämä on se, mitä me lääkärit sitten sieltä nähdään, eli tällaiset tulosteprintit. Tässä on tällaisen yhden hyvin pitkään tautia sairastaneen ihmisen näkökenttiä vuosien varrelta. Ja noin mitä tuolla alhaalla näkyy, niin sen voi kärjistää sillä tavalla, että mitä tummempaan mennään, sitä huonommin se näkökenttä siinä toimii. Käytännössä musta tarkoittaa sitä, että ihminen ei ole sillä alueella nähnyt kirkkaintakaan valopistettä, mikä sillä laitteella on siihen antaa. Ja sitten valkoinen alue on sellaista, että sillä alueella on nähnyt sen himmeimmänkin valon, mitä se laite pystyy antamaan. Ja kun aikajanaa tuossa katsellaan, niin hoidon piirissä hän on ollut vuosia, mutta joskus lopputulema on silti tällainen. Että kaikesta hoidosta huolimatta, vaikka kaikki tehdään ja potilas toteuttaa hoidon just eikä melkein oikein, niin lopputuloksena on se, että se tauti etenee. Se, mikä tässä nyt on sellainen, mistä aina täytyy sitten potilaita muistuttaa, on se, että jos ei olisi hoidettu, todennäköisesti olisi mennyt vielä huonommin ja olisi mennyt vielä nopeammin huonoksi. Eli tämä silmänpainetaudin hoito on jarrupolkimen painamista mahdollisimman tiukkaan pohjaan sillä tavalla, että parhaassa tapauksessa tauti ei etene yhtään ja pahimmassa tapauksessa etenee niin vähän kuin suinkin mahdollista. Sitten tämän näkökenttäpuutoksen voi kääntää toisinpäin, että mitä se nyt sitten potilaalle tai ihmiselle tarkoittaa. Tämä on tämmöisestä englantilaisesta tutkimuksesta, missä testattiin tästä ajonäköä glaukoomapotilailla. Niin tässä on tällainen kuvapari, eli terveen ihmisen näkökenttä ja sitten näkökenttä, josta puuttuu palanen. Tämä on nyt tällainen ikävä kärjistys, mutta siis tätä se tarkoittaa, että siellä on alue, millä ei voi nähdä. Se ei ole sen ihmisen vika, mutta sinne sen alueen alle saattaa peittyä jotain sellaista, mikä olisi pitänyt nähdä tavallaan. Niin se on se, mitä mä haluan sanoa. Ja tämä on myös se yksi syy, minkä takia sitten ajokorttilainsäädäntö ottaa kantaa
näkökentän laajuuteen, että millainen näkökenttä täytyy olla, jotta Suomessa saa henkilöautoa kuljettaa. No sitten itse tästä hoidosta, niin mikään hoitomuoto ei ole parantava. Eli ne on vaan niitä jarrupolkimen painamista mahdollisimman tiukasti ja tavoite on se, että pysäytetään se taudin liikkuminen eteenpäin. Ja ainoa hoito on laskea sitä silmänpainetta tai sitten niitä liitännäissairauksia, joita osalla ihmisistä saattaa esiintyä, niin myös hoitaa. Eli esimerkkinä nyt sellainen erittäin matala verenpaine, niin sillä on todettu jonkunasteinen yhteys siihen, että silmänpainetauti saattaa edetä. Hirveän iso taulu. Tämä on käypähoitosuosituksesta. En tästä halua muuta kuin tämän keskiosan näyttää. Eli hoito on sellainen, että siellä ei ole mitään 1, 2, 3, tämän mukaan mennään, vaan meillä on eri hoitokeinoja, joista aina valitaan kullekin potilaalle se soveltuvin ja sillä lähdetään liikkeelle. Sen jälkeen sitten mennään suuntaan tai toiseen tehostaen, jos tarvetta. Se, mikä täältä on noussut esiin nyt aikaisempaa enemmän, on tuo kammiokulman laserhoito, mikä nyt uusien laitteiden myötä on tullut sellaiseksi, että se on potilaalle mukavampi, tekijälle mukavampi ja ennen kaikkea se voidaan toistaa niin monta kertaa kuin tarpeen, jos se vaan toimii. Ja se on oikeasti vaihtoehto myös lääkitykselle alkuvaiheessa tai sitten lisälääkkeille myöhemmin, jos se vaan puree. Kaikille se ei pure. Ja sitten täällä alhaalla on ihan nämä silmänpainetta alentavat leikkaukset, niin sielläkään ei ole mitään sellaista, että ensin tämä, seuraavana tuo ja sitten viimeisenä tämä, vaan se on, että tapauskohtaisesti kunkin ihmisen kohdalla mietitään, mikä se on se kaikkein järkevin vaihtoehto. Tämä SLT, eli kammiokulmalaaser, mikä on nyt siis uudessa hoitosuosituksessa yksi ensisijaisista hoidoista lääkkeiden ohella, niin se on ton näköinen aparaatti, näyttää hyvin pitkälti silmämikroskoopilta. Se, mitä sillä tehdään, niin sillä laservaloa johdetaan sellaisen pienen varrellisen piilolinssin kautta silmän sisälle sellaiseen kammiokulmaan. Se kammiokulma on rakenne, mitä kautta neste silmästä pääsee pois. Ja tämä ajatus on parantaa sitä nestekiertoa, eli laajentaa sitä viemäriverkostoa, jos nyt sellaista termiä käyttää, jotta se silmänpaine laskisi. Vaikutus ei tule nopeasti. Se ei ole sillä tavalla, että jos tänään tehdään, niin huomenna tilanne on parempi, vaan se on aika hidas. Se saattaa kestää jopa muutamia kuukausia ennen kuin nähdään, auttoiko vai ei. Sitten tämä on asia, mitä toistuvasti kysyy potilaat, että onko jotain uutta. Uutta tulee, mutta tulee todella hitaasti. Tänä vuonna on tullut markkinoille yksi uusi silmänpainetta alentava lääke. Se tuo nyt taas yhden vaihtoehdon tietylle potilasryhmälle, mutta ei suinkaan sovellu kaikille. Että se on ratkaisu yhteen ongelmaan, mutta ei suinkaan kaikkiin. Sieltä on tulossa tällaisia sulavia lääkekiteitä, joissa on siis samaa ainetta, mitä on silmänpainetipoissa, mutta se annostellaankin kiteenä sinne joko silmän sisään tai sitten siihen silmän niin kuin pintakudoksen alle, mistä se vapauttaa sitten sitä ainetta hiljalleen, eli helpottaa tilanteissa sitten, joissa niin tippojen laittaminen on syystä tai toisesta haastavaa. Nämä kiteet on vielä myyntiluvan anontavaiheessa, eli niillä ei vielä Euroopan alueella ole myyntilupaa, mutta varmaan tässä lähivuosina ensimmäiset tulee. Geeniterapia ja kantasoluhoidot on vahvasti tutkimusasteella, niistä vielä ei ole oikeastaan sen enempää kerrottavaa. Mikroimplantit, nämä on siis tällaista niin kuin pienkirurgiaa, mitä kovasti kaupalliset tahot varsinkin yrittää saada läpi. Niitä tulee ja menee, mutta sieltä semmoista viisasten kiveä ei nyt vielä ole tullut, mutta niitä koko ajan kehitetään hoitoja, mitkä olisi mahdollisimman helppoja sekä potilaalle itselleen, ettei se tulisi hirveätä rasitusta jälkihoidosta ja sitten toisaalta, että se olisi myös helppo tehdä, että se ei rajautuisi vaan tiettyjen klinikoiden käyttöön. No sitten ruvetaan miettimään näitä tärkeitä asioita, eli miksi glaukoman hoito on tärkeää. Ja
se on se, että jos sitä ei hoideta, niin se saattaa pahimmillaan viedä näön siihen pisteeseen, että ihminen luokitellaan näkövammaiseksi. Suomessa tosi harvinaista, mutta on kuitenkin ihmisiä, jotka on tämän tien kulkenut. Siellä tulee mukaan sitten toki näön kuntoutus ja apuvälineet sitten siellä, mutta aika moni on sitä mieltä, että voi kun olisin tiennyt aikaisemmin, niin olisin hakeutunut jo aikaisemmin sitten hoidon piiriin. Ja valitettava tosiasia on se, että silmänpainetauti on sellainen yöllinen varas, josta ei näy eikä kuulu sen jälkeen, kun se on käynyt sen tuhonsa tekemässä. Eli se, mikä menetetään, se on pysyvä menetys ja takaisin sitä ei saa, vaikka kuinka tehokkaasti hoidettaisiin. Seuranta on erittäin tärkeä osa hoitoa. Sanoisin, että se on melkeinpä se kaikkein tärkein sen jälkeen, kun se diagnoosi on asetettu. Seuranta tarkoittaa sitä, että potilas tekee oman osansa, eli hoitaa niin hyvin kuin itse pystyy kotona, laittaa silmätipat, käy kontrolleissa. Unohduksia tulee tipoissa aina. Ei voi ajatellakaan, että kukaan ihminen muistaisi joka päivä välttämättä tipat laittaa, mutta se, että semmoiset tippatauot, niin niitäkin välillä kuulee, niin niissä taas ei ole oikein mitään järkeä. Että se tunnollisuutta ja sitkeyttä tämä vaatii. Sitten hoidosta ja seurannasta vastaa aina silmälääkäri. Jos näin ei ole, niin sitten se tilanne on perin erikoinen. Vastuuta hoidon toteutuksessa se on käytännössä 100% potilaalla. Se on ja omaisilla toki myös, mutta sitä ei, siis lääkärit ja hoitajat ei pysty siihen pisteeseen asti menemään, että pystyttäisiin valvomaan, että se hoito oikeasti toteutuu. Se on jokaisen potilaan oma vastuu. Seurantaväli on yksilöllinen. Se voi olla mitä tahansa muutamasta kuukaudesta muutamaan vuoteen, riippuen siitä, minkä tyyppinen tauti on kyseessä. Se riippuu siitä, että kuinka kiltti tai kurja se tauti on. Tämä on nyt taas siitä käypähoitosuosituksesta tällainen ajatus, että miten se seuranta olisi hyvä järjestää. Tuolla on nyt sellainen pienellä haudattu tuonne ylälaitaan tuollainen termi, että tasapainossa olevan silmänpainetaudin hoito ja seuranta. Eli se tärkeä termi tuossa on se tasapainossa oleva. Eli jos tasapainossa oleva tauti on, niin sitten me päästään tällaisella aika kevyelläkin sapluunalla, että me voidaan määrittää sinne painetasoja, mihin me sitten reagoidaan, ja seuranta on aika kevyttä, mutta toi 2 vuotta, tai siis hoitotasapainon saavuttaminen silmänpainetaudissa ei ole ollenkaan yksinkertaista. Sitten seurantakäynneistä, missä niitä voi ihmiset toteuttaa tai käydä. Vaihtoehtoja Suomessa on käytännössä julkinen puoli, eli keskussairaalat ja yliopistosairaalat, aluesairaalat, niitä nyt ei hirveästi enää ole, mutta käytännössä nekin. Ja sitten on toki myös yksityispuoli, missä on samaa palveluntarjontaa. Oikeastaan sillä ei suurta merkitystä ole, että mikä se paikka on, mihin se hoitokontakti on, kunhan se on vaan säännöllinen ja siellä on riittävä välineistö ja asiantuntemus siihen, että se menee niin kuin kuuluu. Aika monasti tulee vastaan sellaisia ihmisiä, joita on seurattu esimerkiksi tavallaan oman silmälääkärin toimesta säännöllisesti, mutta näitä konetutkimuksia, eli näkökenttiä, niitä kuvauksia ei ole otettu useampaan vuoteen, niin se on tuon meidän käypähoitosuosituksen mukaan riittämätön seurannan taso. Että kyllä ne konetutkimukset on osa tätä silmänpainetaudin seurantaa. Että niitä vähän toivoisi, että potilaat kysyisikin sitä, että eikö nyt tarvitsisi jotain niitä tutkimuksiakin välillä ottaa. Että se pelkkä paineen seuranta ja se silmänpohjan tutkiminen, niin se ei nyt ihan ole tätä päivää kuitenkaan täysin. Ja noi tutkimusväli ei ole mikään kovinkaan tiivis, että sitten taas se, että niitä otettaisiin tosi tiuhaa niitä kuvia ja näkökenttiä, niin siinä ei ole mitään mieltä, että se käytännössä on se 1-2 vuotta varmaan se mikä nyt keskimäärin se on se seurantapitu tai seulontaväli. Mun viimeinen dia, keskeiset asiat. Selkeät hoito-ohjeet. Ne täytyy olla sellaiset, että potilas ymmärtää ne ja pystyy toteuttamaan ne kotona.
Jos jompikumpi niistä ei toteudu, niin silloin se hoito ei toteudu. Eli vaikka hoito-ohjeet olisi selkeät, mutta jos se hoito on niin monimutkainen, että siitä ei tule mitään, niin sitten sitä täytyy muuttaa. Et esimerkiksi vanhus, joka asuu kotona kotihoidon tukemana, niin sinne ei välttämättä saada tiputtajaa niin monta kertaa päivässä, kun lääkäri ajattelee, että tippoja täytyy laittaa, niin sitten siinä täytyy miettiä jotain muuta ratkaisua, vaikka se ei olisi sitten ehkä yhtä hyvä, mutta sitten haetaan se pienimmän pahan tie. Ja säännöllinen seuranta, sen mä tuolta nostaisin, että jos ei seurata, niin ei varmasti havaita niitä muutoksia siinä, että mihin pitäisi reagoida. Kiitos.